Joo, aani, passari, bra. Siinä olisi Pettinan polvi ja sääri. Pää ei näy. Mä oon tehnyt niin paljon miesten kanssa videoita, että on pakko ottaa tyttöä välillä. Ja mä oon nyt sitten sut vähän niin kuin nimennyt Kiintiö Pimperoksi. Oikeesti? On! On. En mä vittu kestä. Kiintiö Pimpero. No pakko, kato kun muuten luulee, että ihan sovinisti paska, niin mun on... No jos se tuolla nimityksellä hälvenee se sovinisti paska, niin joo. Aika mahtavaa. Tai mihinkin, se tulee pahempi vaan. Joo, aika jees. Sä oot ainoa, että treenaa kovaa. Ei nyt millään pahalla ketään muita tyttöjä kohtaan, mutta... No kiitos. Mä oon salaa vähän iloinen siitä. Joo, että pystyy tekemään. Ei tarvi vaan vetää perässä. Noniin. Mitä sulle kuuluu? Sulla on koira. Mikä koira se on? Ei se sulla. Ei, kaveri oli käymässä 2-3 päivää evakossa tuossa, niin silloin pari Portugalin podengoa, niin ne oli viihtymässä. Ja silloin oli menkat? Silloin oli menkat. Voi raukkaparkka. Voi, nehän on ihan huono siinä. Joo, mutta ne oli hauska. Voitte varmaan samaistua koiriin te. Joo. Naiset. Huono olla ja niitä ahistaa. Ja... Joo, ja siis oireilu ennen sitä, niin se äänsi vasta perseestä. Onneksi ei tuollaisissa housuissa tarvii itsekään, että suhteellisen huomaamattomasti selviää siitä. Sieltä juoksevat kaikille. Joo. Ai jumala. Äijät juoksis perässä, nuhkis perässä tulee. Mut ihan hyvää kuuluu, ei tässä mitään. Tehdään parhaamme vittumaisissa tilanteissa, mutta ei tää nyt paskempi vuosi ole ollut siis loppujen lopuksi. On tää aika, muistatko näin huonoa? Ylipäätänsä kokonaisuus, niin kaikki osa, kaikki niin kun otetaan huomioon. Kesä ja ihan hirveätä paskaa, ihan ripuja tää on. Tekee hyvää meille. Mä oon nimittäin vitun inhorealisti ja Linkola-fani. Mä oon ihan täysin sitä mieltä. Meillä on mennyt niin vitun kauan aivan liian hyvin, että nyt voidaan vähän kärsiä. Ja sit paskavuosi tuntuu hyvältä tärinnolla. Joo, just näin. Eli nyt kun menee ensi vuosi ihan vituissa, se on sit ihan superi kuin korona. Just joku sanoi, että mitä jos tämä onkin vaan 2021 vuoden traileri? Voi olla. No toivotaan, ettei tässä ole mitään isompaa härveliä tule. Sä oot kuitenkin valmentanut ja sen semmoista. Joo, osaan silleen vähän tauotellen ja harvakseltaan, mutta aika hyvin on saanut siis omien asiakkaiden kanssa siirrettyä päiväaikoihin noit treenejä, että on saanut niinku vähän rauhallisempaa aikaan. Täällä oli perjantaina aamulla ollut korona jollakin. Joo, niin oli. 7-11. Mä kysyin Majorsin Instagramista, kuka pattivat treenaa 4 tuntia? 4 tuntia on ollut täällä. Korona. Se on, kato. Onko se lähtenyt levittämään sitä varta vasta? 4 tuntia salilla on aika helvetin pitkä aika jopa pro-podarilla. Niitä jos on ollut ohjaamassa. No 7 aamulla. Käyhän siellä saatana ohjaa jo 7 aamulla. Se ei voi olla vaihtoehto. Tässä joku respasi istunut 4 tuntia. Voi olla. Kätellyt kaikki. Tervetuloa. Mun täytyy sanoa ihan rehellisesti, että mä tiedän ihmisiä, ketkä treenaa tuolla 3 tuntia, niin mä en sinänsä pidä sitä minään ihmeenä, että vaikka siellä joku olisi ollutkin. Että mä nostan hattua niille, kenellä on niinku... Miten siellä viihtyy 3 tuntia? No en mä tiedä, että mitä siinä sitten... Sauna ja kaikki alkuun. Niin, no tietysti mikä. Jos on semmonen vitu raskas soutunut ja hidas. Kaikki kestää. Itellä on silleen, että tunti on ihan maksimi. Sitä alkaa riittää. Tunnin jälkeen rupeaa vituttaa vaan siinä. Kellosta kattelee treeniaikoihin. 35 minuuttia vielä tunti maksu. Joo. Eipä tunne... En mä tiedä. Jos osaa yhtään reinaa, niin ei sitä hirveän kauan ollakaan. Sehän siinä on kokemuksessa parasta. Niin, mitä enemmän tulee vuosia, niin sitä... Aikaisemmin loppuu. Laadukkaammin voi tehdä ja sitä nopeammin pääsee. Niin aikaisemmin loppuu äijä. Joo, mut muuten ihan jees. Joulua odotellessa. Mites sun kisasuunnitelmat meni kaikki nyt ihan päin helvettiin? Onko sulla ensi vuodelle mitään pelmössä? No mä aloitin tossa 3 viikkoa sitten kisaprepin nyt kevättä varten. Että kyllä ja se on, jos se on niin huhtikuussa. Huhtikuussa, joo. Mua jäi kaivelemaan nyt vähän se, kun se meni koko viime kevät ihan vituiksi. Niin katsotaan nyt uudestaan. Mulla on aika... Toki toivon ihan vitusti, että ne pidettäis, koska toi laihduttelu siis ilman mitään hyvää syytähän on siis ihan perseestä. Onko se wellness?
Mikä? Mä en ymmärrä tästä. En kysy. Ei sun tarvi ymmärtää. Mä en tiedä mikä niin. Se niinku on. Kukaan ei oo kysynyt sulta. Sun ei mun tarvi selittää kenelle. Ei. Et mä oon vähän hukas, mikä on body fitness, bikini fitness ja wellness ja väris. Ja missä on mun mielestä wellness, wellness on bikiniä isoille tytöille. Millä? Wellness on bikiniä isoille tytöille. Siis lihaksikkaille vaan äsken? Joo, lihaksikkaille. Saatko sinä pukea vaatteet? Käsilaukku. Sä tiedä mikä tuota sanoo, kun hirveän ruma käyttää. Mikä? Läski sanoo. Missä vaiheessa läski on mukaan ruma sana? On se vähän ruma sana. Onko sama vähän kääpiö, ei saa sanoa enää? Kyllä, itse asiassa. Ne on lyhytkasvisia ihmisiä. Niin no, sama N-wordi ei saa käyttää, nyt ei saa käyttää läskiä enää. Ei. No, rasvaisa. Se on ihan hyvä. Okay. Rasvaisa. Joo. Rasvaisia ihmisiä lavalla. Joo. No sitähän pidetty vähän tällaisena löysänä bikininä sitä wellnessistä. Miksi sinä olet mennyt? Mikä sun idea? Ei se kyllä niinku... No kun mä katsoin miten niillä oli 2019, ketä siellä oli overall vertailussa noin parhaimpia, niin mä katsoin, että ei vittu mä haluun näyttää tollaselta. Et en mä nyt ajatellut sinne kyllä läskinä kivuta. Ei vittu kato. Kato sieltä tuli. Hei, sieltä se tuli. Bling. Mitäs vittuilet? Niin justiin siitä. Pata kattilaan soimaan. Älä muuta sanoa. Mutta pärjäät sä siellä, jos sä oot hyvässä kunnossa, jos pitää olla huonossa kunnossa. Jos overall voittaja on rasvaisa, niin miten sä meet sit? Sä häviät, jos sä meet sit kunnossa. Eikö se ole silloin nimenomaan tarkoitus olla rasvaisa? Ei ole tarkoitus olla rasvaisa. Kunto on kohdillaan silloin, jos on aavistuksen nesteinen body fitness kunto. Se ehkä kuvaa sitä niin kuin kaikista parhaita. Mikäs viimeisetkin suoret siis piiloon? Niin kuin, eli siis sanotaanko, että jostain välistä niin kuin, naisten fysiikan kireyttä ja body fitnessä. Että ei se niin kuin, ole tarkoitus olla siis missään tapauksessa. Niin kuin. Tuossa saa olla kyllä lajia kehittäessä kyllä. Helvetin no, tarkoitus. Siis se, joo, sehän on tullut nyt aika uutena juttuna Suomeen. Ja, mä halusin oppia jotakin uutta, minkä takia niin ne poseeraukset oli nyt hauskoja käydä. Hei muuten Suskilta terveisiä, mä kävin just poseerarkoissa. Suski takaisin, Suski pik. Joo, niin se ei oikein löytänyt ehkä sellaista selkeää linjaansa vielä Suomessa. Mut siis mä haluan vetää itteni hyvään kondikseen ja katsoa mihin se riittää. Mä nyt veikkaisin, eikö se ole vähän liian lihaksikas? En. No eihän siellä... Ja sitten jos onkin, niin mitä sitten? Elikkä mä ymmärsin, että se on niinku body fitness, mutta löysänä. Ei! Miten? Mikään on löysä. Paitsi siis... sun vittu, sanonko mä mikä? Ei. No, mieti sitä. No ei sen... Mieti sitä. Mä en vittu sanoa mitään. Noni. Sulta ei kysytty. Mutta siis... Mut, ei kuulu niin. Sulle. Pettinä sai mut hiljaiseksi eka kertaa ikinä. Anna mä näytän sulle. Mä olin eka kerran hiljaiseksi ikinä, kun mä en voinut vastakoittaa. Ei oo ensimmäinen kerta, saatana. No on siellä eka, sitten ikinä on hiljaiseksi. Mitä sulla on siellä? Onko se esimerkki kuvariku tästä lajista? Joo. Pistä joku maailmanmestari vai onko tää vaan Suomen juttu? Ei tää on Suomen juttu, tää on ihan IFBB:n. Joo. Tossa on 2019 overallit. Vertailussa. Niin, en nyt sanoisi, että en mä, se en niinku... mä ymmärrä, niinku, mitä eroa tuossa on bodyfittikseen millään tasolla Suomella. Poseeraukset, saatana urpo, kyllä. Elikkä ne on joutunut kehittämään, tehdään bodyfittis eri poseerauksia, liittyy niin. Wellness. Ajatus koko lajin syntymisessä oli ilmeisesti siinä, että kun bikinistä rupeaa ihmiset kasvamaan vähän yli, niin ne niille olisi oma sarja. Kyllä. Elikkä pikin aletaan vahingossa tekemään reeniä, niin sitten menee yli. Joo. Anteeksi taas kauheasti. Kyllä te kovaa reenaatte, mutta... Mä oon käsittänyt, että bikinissä oikeesti, nyt ei penneillä. On vaikeuksia joillakin, ettei kasva liikaa. Joo, ihan varmasti. Eli se tarttuu helposti. Siis jos nyt niin, ja sattuu olemaan ihminen, joka tykkää oikeesti siitä treenaamisesta, ihan siitä treenaamisen ilosta, eikä vaan niin. Pelkästään, että pitää yllä fysiikkaa tai... Niin. Se on tehty siis sitä varten. Joo. Joillekin jopa kielletään jalkareidin tekeminen on ihan pro-tasolla kielletty ennen kilpailua. Mäkin olen treenannut yläkroppaa vähän silleen vasemmalla kädellä tässä nyt viimeiseen syksyyn. Ja...
Tänään ei tehdä vasurilla. Tehdään oikeallakin. Yes. Joo. Mitä meillä on tänään? Käsireili. Hauisojentaja. Ja forkut, niitä sä joudut syötä nyt tehdä. Mä teen ne yksin. Ihanaa, jes. Itse. Mulla on runkaamista käsi muutenkin niin, niin kipeä. Mikään niin rumaa kuin naisella isot forkut. Joo, siis sellaiset isot. Se on rumaa. Joo, eli paksut ja suolikkoit. Niin tota ei ole yhtään hienon näköistä. Sama olisi kuin miehellä olisi naisen perse. Liian naisellinen. Tai lantio. Lantio, sanotaan tämä. Lantio, naisellinen lantio ei sovi yhtään miehelle, vaikka se olisikin tiimalasi moi. Mutta eikö mun pakko sanoa kyllä myös tosta, että tämä ei ole vaan mun mielipide. Mies, jolla on forkut tai kyynärmarrat, jotka näyttää siltä, että se ei ole koskaan tehnyt mitään ruumiillista työtä, on todella luotaan työntävää. Mä sietäisin siis ehkä jopa naisellisen perseen paremmin kuin sen, että on sellaiset tiiäks, eri oilille rasvatut toimistotyöntekijän kädet. Joo, ikävä. I'm so sorry. Mut sun ei tarvitse tehdä tänään niitä. Mä teen. Mulla on semmonen työmaa meneillään. Mä katson. Mulla on niin ällöttävän isot kourat ja miehekkäät kädet jo valmiiksi, niin mä en tee forkkuja. Ei tarvikaan. Joo. Ne saa sen, mitä ne saa käsireideissä muutenkin, niin se riittänee sulla siihen. Mä yritän kasvattaa niistä lyhyen saessa usareille viikossa isommat. Kahtotaan. Okay. Mä mittasin ne ja kaiken näköistä, että katsotaan tätä tapahtuu neljäs viikossa. Yes. Eli meillä on ihan simppeli käsireili tänään, semmoista ihan basickia kuormaa isoa. Ihanaa basic. Tehdään, joo, ei mitään ihmeempää. Vähän vaan pelataan isommalla kuormilla, mutta tehdään restillä sen verran, että saadaan vettyä 10 painalla 20 toistoa. Yes. Vaikka on SST hajunnan reeni, niin ei ole. Joo. Me ei kelloteta niitä taukoja, mutta aina siinä vaikka tuntuu. Eli me roistetaan isommalla kuormilla tänään hauiskääntöä skottivehkeessä, keltainen se vasemman puolen täältä päin. Tehdään sen kanssa pushdownia. Sitten me tehdään ranskalaista maaten. Joo. Käppyrätangolla. Joo. Ja hauiskääntö seisten. Joo. Ja sitten vähän hammerkääntöä sen takia, että saadaan kuitenkin vähän tonne forkun puolelle sitten rakkeudeksi. Niillä me mennään tänään. Ei se mitään ihmettä ole, mutta mä oon viime ajan tehnyt tosi raskaammalla kuormalla. Tullut perkeleen kippeeksi. Käät. Muistaaksä, kun me käytiin Espoossa syömässä pannukakkuja ja tultiin tekemään hauistreeni? Ollaanko me käyty siellä koska? 2 vuotta sitten. Käytiinkö me siellä Volkkarilla? Joo. Mä oon silloin tehnyt viimeksi käsitreenin niin kuin omana treeninänsä. Käsis? Onkohan siellä muuten vielä? Juusa kai töissä siellä on. Siitä on nyt aika kauan aikaa. Että... Joo, onkohan niillä pannareita enää? Se oli torstaisin muistaakseni. Niin oli, joo. Koska mä menisin syömään joku kerta sinne. Koska kun itse tekee kotona, niin tulee tehtyä rappeille. Eli enää syötyä se. Ja se on 2 tonnia se kalorimäärä. Ei siitä tule syömishäiriöä, mutta silti ei mahu millään. Ei kyllä saatana mahu mitenkään. Ei. Doesn't fit in my macros. Ei. Se on mun ruokavalio. Ei se ole mikään syömishäiriö juttu, jos haluaa seurata mitä syö. Siis kaikilla podarilla, fitness-tytöillä ja muilla on positiivisen nolojen syömishäiriö. Me... Ehkä sellainen tiedostavampi. Niin joo, että moniko syö, mä voin vähän syödä tänään, mulla on huomenna lakareeni. Mm-hmm. Ja ajattelumalli on tämmönen, eikä semmoinen, että mä syön, jos mulla vittu näräkin. Tekee mieli pullaa, mä syön pullaa. Mutta se sitten ehdollistetaan se pikkasen, että okei, no, mukamassa saa sen pullan syödä, koska huomenna lakareeni. Miten vitun merkitys se on huomessa? Siinä se läskiksi menee yön aikana, kun tuommoista vauhtia rupeaa vetellä. Anteeksi taas, rasvaksi. Ei joo, semmonen ehkä niinku, joo. Mä tykkään puhua siis tiedostamisesta. Semmonen syyllistyminen ja semmonen ylianalysointi, niin mun mielestä se on jotenkin niin vitun kasaria, mutta... Kasaria? Mennään tällä. Miten se liittyy kasvukuvaan? Ei millään tavalla. Vanhanaikasta. Älä ota rakas, mikä on kaikkea kirjaimellisesti. Hei nyt kasaria, nyt se on termit ihan vitun hukassa. Siis tää akka sanoo kasaria vanhanaikaiseksi. Miten kasaria on kultainen vuosikymmen Suomessa? Milloin sä oot syntynyt? 86. Sä oot ollut 4-vuotiaana, 3-vuotiaana, 8-vuotiaana. Mä oon saanut Tšernobylin säteilyä. No niin oot, sä oot nähnyt kun internetti tuli. Ai että.
Mutta siis se ei ole vanhanaikaista. Old school on 60-50-40-luku. Okei, no sitten tommonen syyllistyminen on 2000-lukumaista. Kyllä. Joo, no niin. I'm here, breaking my neck, looking over my shoulder. Stepped into your skin, got me tripping over myself. Figured I would say something, passing the time. If you come on over here, we could be on the same side. Same side, same side. Elikkä Rännin perusteet oli siis ihan hullusti vaan panostaa siihen suoraan sarjaan ja tämmöiseen mekaaniseen rasitukseen painojen kautta. Ja ei ollut restit siis tuolla meillä. Tässä video olette nähneet hirveästi, kun mä oon pari toistoa. Joo. Mutta miltä tuntui tuommoinen, että ihan suoria sarjoja lyödään vaan peräkkäin ja lähdetään tekemään? Niin kuin varmasti on sanonut monesti, niin minähän olen tuollaisen suoraviivaisen treenin niin kuin ystävä. Paras siis, kaveri. Kyllä, mä tykkään tuommoisesta niin kuin oikein hyvin. Tarpeeksi yksinkertaista ja käy raskaaksi. On yllättynyt, miten hyvin kesti, vaikkei nyt kauheasti käsiä tule treenattua niin kuin erillisesti. Siis omassa kierrosohjelmassa, treenikierros. Onko tänään keskiviikko? Et siinä ei tule kauheasti tehtyä erillisenä, mutta siis yllättävän hyvin koin jaksavan. Kauhean nössö painot tuossa oli kyllä tuossa kato, voi vittu! Ranskiksessa tuossa niinku, et vähän ehkä nolotti, mutta eikö se ole pääasia, että näyttää lihakset isolta, ei tarvi olla poikkas. Ei tarvi, ei. No kyllä se näyttää aika hienolta, jos viidon painokki. Totta kyllä. Niin, et se... No. Mutta ehkä ei ole nyt itselle semmoinen niin ykkösprioritaatio tässä. Ei menota painoa tuo. Sä lähit kuitenkin reippaalla painolla. Joo. Ja sulla oli vielä toi käppyrätanko, mikä on painavampi. Eli se on vähän paksumpi, mukavampi pitää käpälässä. Joo. Niin tota, mut ei hyvin, se nyt mitään ihan meni, akkamaista kuitenkaan ollut painoa. Hyvin meni perille ja tota, oli kiva, että ei ruvennut forkkuja särkemään yhtään sinne enempää. Varmaan leuavedolla on osuus asiaan siinä, että ei nyt ole heti tukos. Niin sulla tota on ehkä vähän liiankin puhdasta tämmöseen reeniin toi tekniikka. Niin, se voisi olla joo. Ehkä vähän sellaista repilankaa. Niin, varsinkin viimeisissä, kun alkaa se 4-5, niin se toi viimeinen vitonen, niin joo. Vähän on ronskimmin ottaa joo. Se kuormaa. Että, tai sitten toinen vaihtoehto osanostoja, eli tekee vaan osan. Joo. Niin ehkä vähän ultra puhtaasti teet noit, varsinkin noita entäjiä. Että, no joo. Ei ole ihan tarpeenkaan, koska pieni joustaminen näistä liikkeistä on ihan hyvästä. Mutta tää oli tässä, eikä nyt... Te ette nyt hirveästi reiniä nähnyt ihmiset, mutta kuultiin nää Velnäsi-kulmista, koska kiinnostaa vähän, että mihin tää meidän Wonder Womani on menossa keväällä. Ei, mutta kiitos suoraviivasta hyvää perustekemistä, kuten aina kanssasi. Sir. Jees, me nähdään taas seuraavan kerran varmaankin. Jalkareeni sit joskus, siinä sä kiroilit eniten. Joo, se olisi ihan hauska. Katsotaan sit, kun tulee. Yes, thank you.